tästä niinku kaikista yritysaiheisesta. Ai, kappas, sieltä te tulittekin. No, mulla on tässä nuoret miljonäärimenestyjät haastattelu menossa, mutta käydään peremmälle. Menkääpäs ensin. Hei, esitelläänpä teille vähän Kimura R:n toimitiloja. Eli meidän yrityshän on laajentunut räjähdysmäisesti viime aikoina, joten meidän on pitänyt vähän laajentaa tätä meidän toimitilaa. Eli tässä on valmistumassa juuri meidän uusi studio, vähän suurempaa luokkaa kuin edellinen. Ja viimeisen päälle tulee olemaan täydellinen. Mennään katsomaan tonne. Tosiaan tässä on meidän tällainen konferenssitila ja täällä on aina vähän vilinää ja melskettä. Anteeksi herra toimitusjohtaja, allekirjoittaisitko tämän paperin? Joo, totta kai. Liittyy uusimpaan projektiin. Joo, no niin sieltä. Tosiaan esitellään teille saman tien tää meidän studio. Tullaan tänne. Hei mä keitän kahvia. Totta kai, että hallitusjohtaja. Elikkäs täällä on meidän studio ja tosiaan täällä on vähän nyt sekainen järjestys, kun eilen hyvä ystäväni Phil Collins oli täällä kuvaamassa musiikkivideotaan. Mutta tässä on tämä ja mennään seuraavaksi katsomaan graafisen työn osasta. Herra toimitusjohtaja, tässä sitä kahvi. Entäs Kiitos. se huominen presidentti Sauli Niinistön tapaaminen? Mähän sanoin sulle, että mulla on se New Yorkin konferenssi, ei se nytkään. Jos sanot Niinistölle, että sitkö mulle sopii. Joo, totta kai, totta kai. Herra toimitusjohtaja, limusiini on ulkona teitä varten. Mä en tarvi sitä limusiinia, mulla on se yksityiskone valmiina tuolla hallissa, kiitti. Selvä. Ja tosiaan meillä on tässä studion yhteydessä äänihuone, jossa me voidaan tehdä esimerkiksi huippulaadukasta musiikkia. Meillä on täällä äänitarkkailija Emil, ammattilainen ja Hei vaan, joo tosiaan mä oon Emil, mä oon äänitarkkailija ja mä voisin vähän esitelläkin tätä näin. Tässä on tää Midaksen pöytä. Mä voin vähän tässä näyttääkin. Ei saa. Joo, eli nyt saavutaan tänne graafisen puolen osastolle ja täällä on sihteeri, hei! Kutsuitko toimitusjohtaja? Joo, tässä on muuten tää meidän logo. Me ei olla varmaan esitelty sitä vielä, mutta tämmönen dynaaminen hieno logo tehtiin yhdessä tämän meidän graafisen puolen osaston kanssa. Mutta jos sä vaihdat sinne niitä dioja, niin mä esittelen tässä meidän uutta liikeideaa. Joo, eli tää meidän uusi liikeidea on tämmönen kuin mainospyörä. Ja meillä on yksi graafisen puolen työntekijä suunnitellut meille tällaisen mallin, että minkälainen se voisi olla se pyörä. Laitapa sieltä seuraava dia. Joo, eli me tarjotaan niinku yrityksille tällaista edullista ja hauskaa tapaa mainostaa omaa yritystään tai tuotettaan. Eli meillä on niinku ideana siis Samsungilta saatiin sponsorointi tähän, että ne tekee meille tällaiset mattapintaiset näytöt, että auringon valo ei häikäisi sitä ja meitä mainosta tavallaan. Eli meillä on siis tähän kohtaan tulee mainos ja pyörä liikkuu kaupungilla niinku ympäri jotain tiettyä aluetta. Ja tosiaan se tavoittaa todella paljon kuluttajia ja sitä kautta uusia asiakkaita meidän asiakkaille. Laitapa seuraava video. Kiitos.